Tervetuloa seuraamaan Savonia ammattikorkeakoulun rakennusarkkitehti AMK-tutkinto-ohjelman esittelyä. Minun nimi on Markku Oikarinen ja toimin Savonia ammattikorkeakoulussa rakennusalan opinto-ohjaajana ja lehtorina. Kerron lyhyesti, mikä tämä rakennusarkkitehti-tutkinto-ohjelma on ja lopuksi, mitä rakennusarkkitehti tekee työelämässä. Ensiksi kysymys: oletko luova? Pidätkö ongelmien ratkaisemisesta? Onko sinulla hyvä kolmiulotteinen hahmotuskyky? Omaatko hyvät yhteistyötaidot? Mikäli vastaus on myönteinen, silloin voisit hyvin soveltua rakennusarkkitehdiksi. Mikä tämä rakennusarkkitehdin tutkinto-ohjelma on? Niin rakennusarkkitehdin työtehtävät painottuu rakennussuunnittelun, rakennetun ympäristön suunnittelun alueille. Ja uusina haasteina suunnittelussa on otettava huomioon rakennusalalla korjausrakentaminen, energiatehokkuus, terveellinen rakentaminen ja tietomallintaminen. Eli rakennusarkkitehdin ammatissa yhdistyy taiteellinen, tekninen ja taloudellinen osaaminen rakennetun ympäristön suunnittelussa. Sitten lopuksi, mitä rakennusarkkitehti tekee työelämässä? Eli työtehtävinä on juuri nämä rakennusten, alueiden, suunnittelu, rakentamisen ja ylläpidon ja johtotehtävät. Rakennusarkkitehdit toimii rakennusprojekteissa projektisuunnittelijana, projektin vetäjinä ja pääsuunnittelijoina. Lisäksi rakennusarkkitehdillä on työtehtäviä opetus- ja viranomaistehtävissä, eli oppilaitoksissa ja sitten rakennusvalvontayksiköissä. Lisäksi rakennusarkkitehti työllistyy rakennustuoteteollisuuden tuotekehitykseen ja markkinointiin. Missä rakennusarkkitehdit työskentelevät, missä ne työpaikat ovat, niin luonnollisesti rakennusarkkitehti- ja insinööritoimistot, suunnittelutoimistot, mutta myös rakennusliikkeet, pientaloteollisuus, rakennustuoteteollisuus sekä kunnat, kaupungit sekä julkisyhteisöt, oppilaitokset. Sitten täällä oikeassa laidassa on tällaisia tyypillisiä rakennusarkkitehdin ammattityöpaikkanimikkeitä, eli siellä on rakennusarkkitehti, suunnitteluohjaaja, maankäytön suunnittelija, rakennussuunnittelija, pääsuunnittelija, projektisuunnittelija, projektiarkkitehti, projektijohtaja, projektipäällikkö, tarkastusarkkitehti, tietomallikoordinaattori. Kiitos.